Moikka, mä oon Tanja Turestattolta ja ollut tatuina 16 vuotta. Mun pääpaino on realismissa, mutta hallitsen myöskin hyvin laajasti muita tyylisuuntia. Nykyisin tykkään tehdä isompia kokonaisuuksia. Vapaa-ajalla teen myöskin muita taidepuolen asioita, kuten raaputustöitä. Ja tatuoimisen ohella koulutan muita tatuointialan artisteja. Meidän kaikki artistit löytyy Turestatton kotisivuilta. Moikka, mä oon Sini ja mä oon ollut Turestattolla nyt vähän päälle puolisen vuotta työharjoittelussa, mut löytää nimellä Sikassa Tattoo et Art. Mä rakastan väritatuointeja ja niissä mä haluaisinkin tulevaisuudessa erikoistua, mutta koska mä haluan, että mun taidot yltää mahdollisimman isolle skaalalle, niin totta kai kaikenlaiset projektit on tervetulleita. Mä oon aina rakastanut piirtämistä ja maalaamista, ja sit siinä kun täytti 18 vuotta, niin alkoi tatuoinnit vähän kiinnostaa, niin se vaan tuntui luonnolliselta, että siirtyy sit niihin ja että niistä mahdollisesti tulisi tulevaisuuden ammatti. Moi, mä oon Jenni ja mä oon tehnyt tatuointeja nyt kohta 4 vuotta ja mä työskentelen Turestattolla. Instagramista mut löytää nimellä Tattoo Luomus. Mä tykkään tehdä kuvia monista eri aiheista, erityisesti eläinaiheista, ja mä haluan, että niissä näkyy sekä mun oma kädenjälki, mutta myös se, että se kuva sopii kantajalle. Vapaa-ajalla mä tykkään tehdä taidetta eri muodoissa, esimerkiksi maalata ja piirtää ja huovuttaa. Moikka! Me on Milla, eli Macabre Tattoo. Me on työskennellyt Turestattolla nyt 2,5 vuotta. Tatuoimisessa me pidän eniten synkistä aiheista, blackworkista sekä toisena ääripäänä värikkäistä sarjakuva- ja piirroshahmoista. Vapaa-ajalla taiteen osalta me on kiinnostunut eniten makabreista asetelmista sekä taksidermiasta. Minulle tärkeitä arvoja on ihmisläheisyys ja minulle onkin ihan ensiarvoisen tärkeää, että kaikki voi tuntea olonsa rennoksi ja turvalliseksi minun penkissä. Hey, I'm Christina or Tina Tattoo. I've been tattooing for 3 years and I'm working at Tourist Tattoo Studio for almost 2 years. Art has always been a part of my life and tattooing became my way to share my art with others. I moved to Finland 2 years ago and I speak Finnish, a little bit English and Russian. My style is mostly fine line, graphics and ornamental designs. I love to create delicate and detailed designs. But I'm still in my journey to create and explore my unique style, so I'm free to any of your ideas. Moi, me on Riikka. Me aloitin harjoittelijana Turestattolla syksyllä 2025. En ole vielä päässyt tekemään tatuointeja, mutta teen muuten paljon taidetta. Eniten teen digitaalista taidetta, liukenäpiirustuksia ja öljyvärimaalauksia. Ja minun taideaiheet vaihtelee just söpöistä eläinkuvista sellaisiin synkempiin teemoihin. Ja haluaisin tehdä myös näitä samoja aiheita tatuointeina. Tatuointityyleissä kiinnostaa realismi, värikuvat ja semmonen kuvitustyylinen tatuoiminen. Mut on avoin kaikille tyyleille.